Moikka, mä oon Nea. Ja mä oon Aleksandra. Tervetuloa Esrajan kanavalle. Ollaan suunniteltu treenivideosarjaa, jonka ideana on, että saisit inspiraatiota tai motivaatiota omaan treenaamiseen. Tai jos oot vasta alkajalajin parissa, niin saisit ideoita, miten lähteä treenaamaan itsenäisesti. Yes, ja tää on ensimmäinen osa tästä sarjasta. Ja tänään se teema on aktivoida kehosi. Ja se on Anni Jauhiainen, joka on suunnitellut tää treeniohjelma. Ja hän on North Arrowista ja jostain tästä se löytyi linkkejä ja niin poispäin. Yes. Lähdetään treenaamaan. Joo! Tarvit tätä treeniä varten 8-10 nuolta. Aloitetaan tekemään tasajalkahyppyjä, jossa tarkoitus on, että laskeudutaan mahdollisimman joustavasti ja pehmeästi niin, ettei tule sellaista tärähdystä. Tehdään 3 hyppyä aika matalasti ja 4. hyppy on sitten korkeammalle ja laskeudutaan edelleen mahdollisimman pehmeästi. Ensimmäisestä hypystä jäädään siihen asentoon, mihin sä oot laskeutunut, eli polvet on koukussa, keskivartalon tuki. Ja tästä lähdetään kääntää ääri backshotista ääri offside shottiin. Ja tehdään tätä muutaman kerran. Sitten ensimmäinen ammuntakierros. Idea on, että tehdään taas se korkea hyppy. Ja mihin jäädään taas hyppystä, niin se on nyt meidän ammunta-asento. Eli idea on, että meillä on aktiivinen keskivartalo ja polvissa vähän joustoa. Jos huomaat, että yliojennat polvia tai selkä lähtee notkolle, teet taas muutama hyppy ja mihin laskeudut, niin jatkat ammuttamista. Toinen kierros. Siirrytään ampua frontshotteja, eli käännetään rintaman suunta kohti taulua. Aloitetaan ilman jousta tekemällä nyrkkeilyä. Ja idea tässä on, että saadaan koko yläkroppa mukaan tähän liikkeeseen. Eli ei vaan suoristeta käsiä, vaan otetaan reilusti koko rintakehä liikkeeseen mukaan. Toista tää 10 kertaa ja jatka sen jälkeen jousen kanssa. Ammuttaessa sama juttu. Suoristat jousikäden, niin ajattelet, että sun rintakehä aukeaa kohti taulua. Kolmas kierros. Aloitetaan taas ilman jousta. Lähdetään supistamaan ja avaamaan rintakehää. Toista tätä muutama kerta ja jatka sitten kierros ampuen jousella. Ampuessa keskity siihen, että sun rintakehä on auki, etenkin pitovaiheessa ja kun sä päästät. Neljäs kierros ammutaan backshotteja. Aloitetaan ilman jousta. Lähde kurottaa kohti sun varpaita ja lähde kävelemään sormilla maata pitkin molemmille sivuille. Toista tää muutaman kerran ja ammu sen jälkeen kierros backshotteja. Vitoskierros, palataan tekemään taas sideja. Ota täysi veto, lähde kyykkäämään, mene niin alas kun pystyt ja kun tuut ylös, niin päästät. Kierrokseen yhdistetään sideen kävely.
Lähde kävelemään ja koita keskittyä, että sun yläkroppa pysyisi kävelystä huolimatta mahdollisimman vakaana. 7 ja 8 kierroksella yhdistetään ensimmäisen, toisen ja kolmannen kierroksen tekniikoita. Aloita etsimällä hyvä aamunta-asento. Kun lähdet vetämään, huomioi nyrkkeilijän käsi. Pidossa ja päästössä kolmannen kierroksen avonainen rintakehä. Lisäksi huomioi vatsalihakset ja että muistat hengittää. Yhdeksännessä ja 10. kierroksessa hyödynnetään noita samoja 7 ja 8 kierroksen asioita. Eli aloita kierros hyppäämällä, keskity nyrkkeilijän käteen ja avonaiseen rintakehään. Tee 9. kierros frontshotteina. Ja 10. kierros backshotteina. Tässä oli meidän tämän kerran treeni. Jos sulle jäi kuitenkin vielä intoa jatkaa, niin meillä on myös 3 ekstra kierrosta.